then you need some special names. It's not really special. Okay, but you can see that's more niche. The one we have, if yeah. okay? Yeah. And if not, we will get some other ones. Okay. It's like those black nails. Yes. That's the one we like. Yeah. Täyttely ripustus on ihan hirveän tärkeä. Tämä olisi tosi erilainen kokemus, jos nämä olisi eri järjestyksessä. Mutta tämä ei ole mitenkään kauhean monimutkainen tämä meidän ripustus. Että tämä on aika selkeä mun mielestä. Et mun töissä on esimerkiksi useita teoksia täällä, jotka on vähän niin kuin pareja tai jotakin niin kuin löyhää sarjaa. Niin sitten se on ihan luontevaa niin kuin tämän kokoisessa tilassa laittaa niitä lähekkäin. Hyvä tila itse asiassa. Täällä on tosi hyvä valo. Hirmu hyvät suhteet. Hyvä värinen lattia. Jopa hienot ikkunat mun mielestä. Et vielä ei olla ihan varma, että pannaanko verhot alas vai pidetäänkö ikkunat auki. Mies on myös taiteilija ja sitten me ollaan niin kun usein oltu yhdessä näyttelyripustusreissuilla joka tapauksessa. Niin sitten me ollaan niin kun totuttu, että mä aloitan hänen töittensä laittamisessa ja hän auttaa mua. Sitten se on niin kun, nämä on paperityöt on sellaisia, että siinä on, se ei ole vaikeaa, mutta siinä on omat juttunsa, mitkä pitää tietää. Ja meillä on tarkat omat roolit ja näin, niin sitten se menee nopeasti. Mä valitsen sellaisen, niin kun, se ei ole mikään sellainen niin kun perinteisen akvarellipaperi, joka on sellainen oikein karhea, vaan nämä on paksu akvarellipaperia, mutta tosi sileitä. Mä maalaan akryyleillä. Tämä, joka on mun takana, on itse asiassa tehty vähän eri lailla kuin monet muut näistä. Tämäkin on akryyliä, mutta tämä on ollut tuollaisessa niin aerosolikannussa. Ja nämä on tehty sillä lailla, että tässä on niin kuin tavallaan asetettu tehtävä. Ja tehtävä on ollut täyttää tämä paperi yhdellä värillä mahdollisimman täydellisesti yhden kappaleen aikana, joka on Rihannan Umbrella, ja sitten tanssien. Tämä ehkä liittyy myös vähän siihen, että mä oon paljon tanssinut ennen, mutta sitten nykyään mä oon niin vakava ja aikuinen, että sitten mä en kauheasti tanssi. Meitä on tässä kaksi, niin meillä on molemmille niin kuin omat nämä tilat, niin sitten et saa tällaisen niin kuin hienon mahdollisuuden olla niin kuin tämmöisessä niin kuin itse kokonaan rakentamassaan installaatiossa, että ei sillä lailla ryhmänäyttelyssä, että olisi samassa tilassa useampien taiteilijoiden, se on aina kiva. Tämä on vähän niin kuin tällainen mini-yksityisnäyttely.